Onneksi alkoi. Kiitos. Sano kamera, että minä olen Toni, minä olen onnellinen. Minä olen Toni, minä olen onnellinen. Kiitos. Noniin. Kiitos. Noniin, näitä. No niin, ota sitä pikkuinen. Ota pikkuinen. Noin. Onpa hyvä paukkusokeria. Kuuluu, mä en voi tänne saada. Saatana niinku Syötäpä Tonia vähän. rispiissiä. Kyllä on syöjänsä näköinen annos. Vitu hyvä. Syötä vähän Tonia. Eiku syötä vähän Tonia. Tuolla haarukalla. Haarukalla, eiku syötä samaa lusikalla. Ei me nyt olla mitään homoja. Ei me oikeesti olla homoja. Paukkuupa suusa. Mitä heivattia tämä tekee minun kitalaille saakeli? Se ei lähde pois. Paukkuu vieläkin. Niin, se on vähän niinku idea. Näetkö sen mitään? Pysyykö se hengittää? Mä emme silmien kautta hengitä. Mä päätöhän tälleen. Se näyttää minulla lahjaa. Sä voit tunnustella se. Muistan miten valvottiin niin työstä. Tää ei kestä selvillä. 505. Silmäinen on 30. Enemmän jännittää, että tämä 5 ripiitinä vai? Mitä teemme? Everything is alright. Ota huikka. Tanko taipuu, mutta minä en. Siitä vaan Pohjanmaan kautta. Meikäläinen, joka tyykähtää ensimmäisen. Elää syle, elää syle. Hyi helvetti. Hyi helvetti. Pietari suuri ja Jeesuksen nimeen. Toni on hyvä ja Oi. kato se on aivan tolleen Tää vaikuttaa hieroskelle. Kato mitä se hieroskelle. Okei. Joo, no sitä mäkin. Okei. Katsotaan sitä myöhemmin. Merkki en osaa nimenomaan, mutta tiedän kyllä mikä No niin, sun pitää vaistua siinä nyt niin kauan aikaa, että sulle ovi avataan. Joku on avannut. Eikö se oo mitä? Tää siellä laulaa. Kristus syntynyt on. No, real dealit. Tai Jouni, jos näet pouvelku. Ui, kun on kova. Kato tuota olkapäätä. Mari veti käännimuusi. Onpa kova. Onko se Jounille terkkuja? Bla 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 bla. Bla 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 bla. Varo auto! Saat siihen tulla. Sitten pyöri 10 kertaa myötäpäivä. Ei varmaan. No 5 kertaa. 1, 2, 3, 4. Ota huikka. 4,5. Nyt tuli kyllä 5 kertaa. Ei ollut kuin 4,5 ja huikkaa ja sitten vasta 5. Joku vähän osaa soittaa. Mikä pörssistä on? Odottavainen. Noniin, pössikset. Viimeiset sanat ennen kuin kuollaan. Kuollaan. Miehän toinen kuollaan. Tuollako me mennään? No. Mitä me tehdään? Tänne. Eihän me hypätä mistä alas. En tiedä. Mä olen hyvä koloreppu selkeä sitten. Ei. Tää on perin.
Minä olen Toni, minä olen onnellinen.